Hyvää iltaa, hyvät musiikinystävät. Olette sanan molemmissa merkityksissä lämpimästi tervetulleita tähän illan konserttiin. Meillä on täällä jo ensimmäinen iloinen joukkio paikalla. Kun ohjelmaa katsoo, niin on odotettavissa erittäin antoisa konsertti. Meillä on hienoja ryhmäesityksiä ja sitten on huippuunsa trimmattuja sooloesityksiä. Parasta suurin piirtein, mitä meidän talostamme tällä hetkellä löytyy. Toivottavasti nautitte kuulemastanne. Ja koska on näin juhlava tämän kevään päätöskonsertti, niin tehdäänpä sillä tavalla, että jokaisen esityksen jälkeen aplodit annetaan seisten. Siitä tulee mahtava tunne. Kiitoksia vielä, että olette tulleet. Tervetuloa ja päästetään Suzuki-soittajia niin. Thank you.
Thank you.
Thank you.
niin.